Minkä niminen tämä uusi kummipoika on? Joseph Diouf. Joseph Diouf on. Tu as quel âge? Kiinhan vuodenpoika. 10-vuotias. Lähetäänkö sä hei sit Suomeen näitä kuvia sille kummille? Joo, mä lähetän Suomen toimistoon sieltä sitten. Aha. Ollaan pappilan pihalla. Hei, näillä on pitää bang. Ini sih dulu. Sabang aleng-aleng ya. Aleng-aleng sa kangatila yun. Maimunan Duursa nämä tarvikkeet, ne maksaa 4000 CFA, eli 36 markkaa. Hän saa rahaa, että tuosta kankaasta saa tehty sitten kouluvaatteen ja ostaa noi koulukengät. Ja nyt tämä pastori allekirjoittaa, että hän on saanut rahat ja nämä tarvikkeet. Siinä 4000 CFA, 36 markkaa. Nyt on tullut tämän Maimunan koulun johtajan huoneeseen tai johtajan kanssa. 18 000 maksamaan koulumaksuja. Se on 18 000 eli 160 markkaa. Pour un an. Koko vuodeksi niin 160 markkaa. Tällainen on tämä koulun johtajan työhuone. Tässä on yksityinen koulu, ilmeisesti katolinen koulu, ja koulut on just alkanut, mutta viime torstaina, että nyt näköjään täällä on siivousta. Huoneita siivotaan ja pulpetit on ulkona. Sitten täällä kauempana näkyy oppilaat on rikkaruohoja kitkemässä tuollaisilla pitkillä vehkeillä pihalta. Ollut vieressäni katolinen suuri kirkko. Ei ole luterilaisella kirkolla yhtään näin iso rakennusta. Tässä on tätä koulupihaa. Heikki! Turbale. Ukua. No niin. Kaikki rupesi heti kauheasti siivomaan, kun mä käskin, että ei tää näköjään täälläkään ilman työjohtajaa tää homma käy. Mutta kuinka moni Suomessa tekee näin naurusuin työtä. Kello pistää saa oppilaat pihalle harjojen kanssa ja rikkaruohoja kitkemään. Ja onko näin iloisia ilmeitä? Veikkaan, että ehkä ei. Katsokaapas kuinka korkea tää on sorko. Varmaan on yli 4 metriä. Tää on eräänlainen hirssi kanssa. Ja tässä kirkon kello, eli autovanne. Tässä näette baobabpuun apinan leipäpuun hedelmiä. Nyt on 12. päivä lokakuuta. Maman. Tässä on Bartolomein äidin hauta. Oui, elle est décédée, elle a été enterrée en août 81. 8 vuotta sitten elokuussa haudattu. Tässä näin on hänen ruumiinsa ja pää on tuossa kiven kohdalla. Ça c'est mon oncle, ça c'est la femme de mon oncle. Hissiä sidottu ei kun hirssiä. Nämä on sidottu tuolla, mikä se nyt on, palmun lehdillä. Autokuski Bartolomei testaa tässä, että onko tienpohja tarpeeksi kova, jotta me voidaan jatkaa tätä kummilapsimatkaa. En mä kyllä tosta menisi.
Näin, mutta nyt hän tuli jo syvimmästä kohdasta, se otti polviin asti, että on siinä aika syvää. Tuolla on muuten tommosia aika nättiä lumpeen. Onnistui! C'est très dangereux avec le mil. Tää kuulemma tappaa ton kasvaa, tappaa ton maissin. Tämä on kuulemma paha asia. C'est très mauvais. Hyvin C'est presque comme du poison. Ollaan jo kolmannen kummilapsen kylässä. Toinen ei ollut kotona eikä se ensimmäinenkään ollut. Ja tää kolmaskin on jossain. Mutta me joudutaan tulemaan vissiin uudestaan, ellei sit isälle tai äidille voi antaa noita varusteita ja kouluun kirjoittautumisrahaa. Tässä on nyt uutta satoa ja koska ne on vielä pehmeitä, niin täytyy tollain rikkoa, jotta ne kuivuisi ja jotta sitten voisi jauhaa. Mutta sitten kun ne on kuivuneita, niin ei niitä sitten enää tollain rikota halkasta. Leikataan hirssiä. Kyllä isosisko tuli hakemaan nämä koulutarvikkeet, ne tulee 7-vuotiaalle ja tossa ne on. Lähti pakoon mua. Kun pikkusisko sai hyvät tarvikkeet. La maman, c'est sa mère qu'on a le même père, qu'on a la même maman. Nyt ollaan sitten taas tämän äskeisen oppilaan koulussa. Onko nämä opettajia vai mitä? Ja täällä on pulpetit ulkona ja siivous käynnissä. Koulut alkoi siis viime torstaina, nyt on tiistai. Leikonille. Jean-Marie Sen. No niin, nyt saatiin vihdoinkin kuvaan tätä yksi oppilas. Ela Seta. Oui, Ela Seta, oui. 7-vuotias. Ja tässä on siis hänen koulu, tämän Jean-Marien koulu 7-vuotiaana. Tässä luetellaan oppilaiden nimiä ja absent sanoo kieli ei ole paikalla. Awangom. On koulun sienet, millä pyyhitään taulu. Tämmöisessä ämpärissä niitä pidetään. Ja tässä valitaan ystävyyttä välitunnilla. Kaikki pulpetit ei ole kovin häävin näköiset. Jos tästä nyt mennään näin, niin eikö se ole vähän vino toi pöytälevy? Toi ei taida olla niin vino, mutta siinä on kyllä muuten vähän huono kirjoittaa. Ja koulun kartat ja muut on täällä pihalla tällä vaan tuulessa ja hiekassa, että ottakaapas mallia Suomessa. Tuossa oviaukko. Ja nyt kun on siivous, niin eipä täällä ole sisällä mitään muuta kuin roskat enää. Muutama oppilas. Tällainen on tyhjä koululuokka. Kartta. Sunukau. Järjestys. Nyt tultiin seuraavaan oppilaan opinahjoon. Tää on college. Täällä on 12–16 vuoteen. Eli se vastaisi niin kuin keskiastetta. Ennen lukioon niin ollaan collegeissa. Eli 4 vuotta ollaan collegeissa ja sitten pitää suorittaa tietty tutkinto ennen kuin pääsee lukioon. Tää onkin aika suuri ilmoittautuneiden luettelo. Numero 27, Malesar. 5B on tää oppilas sulle nyt. Ei 5C kuulemma. Tässä on tämän collegein johtaja. Comment vous appelez? Alain Diaz. Okay. Onpa tää koulu näköjään voittanut jonkun palkinnonkin. Sanotaan principaliksi. Ja keräs nämä oppilasrahat. Jotka on lapa.
Pöti. Tässä on kaivo, niin kuin näet. Riisiä on korjattu ja tässä niitä laitetaan johonkin nippuihin. Kauniin näköistä riisiä ei ole. Tässä on kiva tämmönen lepopaikka, auringonsuoja. Tornado on tehnyt. Tämä koulurakennus oli ihan valmis ja tässä muutama päivä sitten tornado tuli ja se on nyt tällainen. Tässä tämmönen paremmanpuoleinen lähikauppa. Tää myy tukusta. Ok. Ah, bonjour. Voilà, ça va? Ça va bien, Heikki? Et la famille? Ça va? Ah, mon chauffeur. Alama, bonjour. Ça va? Anna va Görki. Tu vas au jardin? Mon petit chauffeur. On y va. Tu peux arrêter maintenant. Ok. Ah, niin. Oui. Non, tu n'as pas commencé parce qu'on ne voit pas. Ah, Adama. Adama. Mulla on oma kuljettaja. Pähkinä palkalla ja mehu palkalla hän tekee tätä hommaa. Dieselissä täytyy vähän hehkuttaa. Est-ce c'est bon maintenant? Pysy! Merci beaucoup. Weskeden. Aha. Mistä se oli? Arto Anttorista vai? Sakupinolasta. Mikä? Sakupinolasta. Jaa niin. Olen käynyt nyt sivua. Hyvä. Tällainen kutsumaton vieras on tuossa mun kylpyhuoneen ikkunalla. Se on Varaani. Ei Varaani, lähepäs pois sieltä. Ei. Varaani. Hus. Hus. Niin. Ah. Tämä sen sijaan ei ole Varani, vaan Kekko. Ne on aika paljon samannäköisiä, mutta Kekko on toi Varani on monin verran suurempi. Hush! Haetappas vähän miten sä liikut. Siinä puu, mikä on istutettu mun pihaan. Vettä otetaan aina silloin, tarvitaan lisää makeaa vettä tästä näin ja se viedään keittiössä olevaan tuollaiseen filtteriin, kaadetaan ja siitä se tippuu pikkuhiljaa sitten. Mikähän siinä on, se kotka vai haukka? Nyt mä filmaan tätä täydellä zoomilla mun tästä keittiöikkunasta. Tuli mieleen, että mahtaako se kytätä tätä varpusta, joka on tässä aika lähellä. Se lähtee. Bonjour mes amis. Pitäisikö mun täytyy lähde vähän liikuttaa vai onko sä ihan tasalla? Ja, siinä voi katsoa vähän. Adama. Voisi tulla vähän lähemmäs kasvoista enemmän meitä. Sano, että me ei mennä. Tää lämmin?
No niin. Ollaan sakastissa ja valmistellaan Jumalan palvelusta. Nikola pitää liturgian ja Tuula Fai saarnaa. Ei somebody you. Hän lukee varmaankin päivän tekstin, koska tuossa nyt niin tätä lailee. Seison kirkon ovella sunnuntaina kello 10. Tänään on toripäivä, sen takia täällä on paljon ihmisiä. Tänään maapähkinäkauppiaita, niin tässä ei ole ollut pari viikkoa niin kauan kuin Satula on ollut. Maksaa muistaakseni markan tuollainen kippo. Täällä on tosiaan 10-kertainen määrä melkein väkeä tällainen sunnuntaisin hoitava markkinapäivä. Tän aasin kärryillä noi on kaasupulloja. Sitä pannaan vastaselkään. Taitaa olla veljekset samanlaiset vaatteet. Tässä on pastori, yhden pastorin tytär. Tämä sementtinen aitaus, niin sen sisällä muslimit rukoilee. Se on niiden pyhä paikka. Käsien moskeja, niin toi on tavallaan niin kuin moskeja. Siinä rupeaa kanaa vaihtamaan omistaja elävä kana, sidotaan jalat yhteen ja sitten asiakas toitottaa sen kotionsa. Nämä tädit vie risuja kaupattavaksi polttopuiksi. Tämän ajan on ostanut näitä bambuja näköjäänsä. Kapistus, polkupyörä, mutta kyllä niitäkin kapitusta on täällä noin 10-20 löytyy. Joillakin on aivan valkoinen puku. Ja tämä taas noita puita, polttopuita. Nämäpä ei tarvitse tulla jumalanpalvelukseen, vaan istuu tässä kirkon portailla.
la nuit, ce sont les prostituées. Les femmes qui se vendent parce qu'elles n'ont rien à voir. C'est bien et j'ai vu que je ne saluais jamais. Est-ce que tu as accepté Jésus? Est-ce que lui, est-ce que tu as jamais demandé pardon? Päivää Paapufai. Päivä, Heikki. Mitä kuuluu? Kiitos hyvä. Mistä tulet tänne? Mä kävin Mirjan talosta. Ahaa. Joo. Mitä kuuluu perheelle? Perhe voi hyvin, mutta ei kaikki hyvin, koska meillä on 2 poikaa, ne ovat sairaana. Sairaana? Malaria vai? Malaria. Jaha. Oletko tehnyt lauluja vielä suomen kielellä? Onko? Anteeksi. Lauluja? Oletko tehnyt lauluja? Säveltänyt? Niin osaan. Kitaralla? Kitaralla ja pianolla. Pianolla myös? Vähän. Joo, kiitos paljon. Ja Nikola opiskelee minulle. Opetti sinua? Hyvä. Ota Simonen pysäytyskuva, se tulee. Tosta painetaan muutamia. Se on paljon rötköttää tuo koira tuossa. Nyt tuli 2 vasemmanpuolista nauroi. Nyt vähintään hymyili kaikki. Matala. Hei. Noniin. Mikäs tän koiran nimi on? Fiksu. Viksu. Lähelle laittaa. Onko se nimensä mukainen käytökseltä? Joo. On vai? Entäs tämä? Onko tää tiikeri vai mikä se on? Baksu. Baksu. Joo, Ei fiks- paksu. Ei, fiksu ja baksu. Aha. Ei kai se rupea voimaan paksusti koskaan. Ei, se on poikakissa, se ei voi paksusti. Mites teidän ton äiti? Se on muuttanut toiseen taloon. Kuinka kauas? Kuvataan kikkelä. Kauas. Kuvataan kikkelä. Tarpeeksi kauas. Tarpeeksi kauas. Teette täällä. Ei ne niin kaukaa ole. Nukkuuko siellä molemmat? Jos sieltä, niin voit kuvata vähän, kun ne on yhdessä syönyt. Nukkuuko siellä molemmat? Joo, se pitää auki vaan, katso, että näkee.
Uula, joka sä oot siunannut näiden eläinten uuden kodin. No ei Uula. Et oo. Kukaan pyytää. Pureeko se sitä häntää? Ei. Se mukavasti tämän jalasta. Hellästi se kai. On aika liikuttavia kyllä. Välillä näyttäkö Kumpana ne ei enää pääse. Tässä nämä lapset on Kinnusen, Jorma ja Tiinan pihalla. Vauhtia! Nyt on tämä erikoistehoste päälle, että kaikki hyppii vähän sinne sun tänne. Nostapa vähän keulaa. Hei, se ei tro. Olen. Hei. Hei. No, vetkikää teille tässä nätisti minne Miten tän sekun sais niinku vähän ääntelemään? Eikö se puhu mitään? Miksei se puhu? Onko se tullut mykäyksi? Varmaan. Oi, että nyt enempää filmata. Puhus ne jotain. Sulle ja kaikille lapsille. Täällä on mehun kanssa. Siinä on 2 kangasta päällekkäin. Siinä on 3 käyttöä. Se on päiväpeitto. Sitten se voi olla pussilakannana. Se on 2 päällekkäin. Siinä on pää auki. Ja sitten voi laittaa verroksi. Nyt se oli Paposenin kanssa. Mitä? Kuva, kun toi meidän koira on tuolla kukkapenkin alla. Ai upea. Aika erikoisen näköinen. Joo, se on paljon merikuitosta. Kuva tätä lentoa. Mä oon nähnyt Suomessa. Täällä oli vesivahinko, silloin kun tuli paljon vettä satoi, niin kattoo vieläkin tuollainen homeen, että se ei ole vielä kuivunut. Se on pesty. Tai se on pesty. Hovet on pesty pois. Nyt on se vuoden aika, kun riisiä naiset pellolla leikkaa ja kuljettaa kotiin pään päällä. Siinä on niin saa riisiä ja vettä. Mä seison nyt kotiporttini edessä. Meitä menee suurin piirtein minuutin välein näitä naisia tässä. Palaavat pelloiltansa. Pojat pelaa tässä jalkapalloa kovasti. Taas tulee yksi kuorma. Tässä oikein tiedä, että kaikki ei ollenkaan tykkää siitä, että näitä filmaa.